Se, mitä Heidi sanoi, pitää täysin paikkansa. Mä annan sen olettaa, että mä oon täysikäinen. Ja täydestä meni. Miten teidän kohtaamisenne tapahtui? Mä iskin sen. Esitutkinnassa te kuitenkin väititte, että Aaltonen olisi tehnyt aloitteen. Niin no, saattaa olla, että Heidi ehdotti, että mä menin tässä sen luo, mutta siksi mä sen pokasin, että niin kävis. Mut eikö tämä koko juttu voisi vaan antaa olla? Koska en mä ollut tässä mikään uhrilammassa. Pikemminkin pukka.